tapaan rikostoimittajat koolle ja käydään läpi ajankohtaisimpia rikosjuttuja. Eilen korkein oikeus tästä Anneli Auerin jutusta kertoi, että edelleenkin tämä harkinta on kesken, kun siis tuomion purkuahan Anneli Auer ja Jens Kukka ovat nyt hakeneet näihin väkivalta- ja seksuaalirikoksiin, mistä heidät on tuomittu 10 vuotta sitten jo näihin Auerin lapsiin kohdistuen. He kumpikin hakevat tätä tuomion purkua ja nyt siis uutena perusteena se, että nämä lapset olisivatkin valehdelleet silloin aiemmin ja nyt tulisi näistä heiltä uusia kertomuksia. No, korkein oikeus eilen julkisti kuitenkin osan tästä uudesta aineistosta, mikä on nyt siis liitettynä tähän tuomion purkuhakemukseen, niin tavallaan toiko se nyt mitään uutta tähän, mitä on jo tiedetty tässä vaiheessa? Siis uusi käännehän oli silloin maaliskuussa, kun kerrottiin, että nyt tätä tuomion purkua taas haetaan. He ovat hakeneet sitä aikaisemminkin, sitä on hylätty. Mm. Siis tämä on ollut tosiaan nyt jonkin aikaa tiedossa, että nyt lapset on kertonut, että äiti ei tehnytkään mitään, eli ei ole mitään seksuaalirikoksia tai väkivaltarikoksia silloin kohdistettu, mutta jos menee suoraan tähän isoon asiaan tässä, niin sehän on se, että kun tämä Auerin tapaus kaikki ne käänteineen, kaikkinensa näiden vuosien aikana, niin on ensinnäkin äärimmäisen poikkeuksellinen ollut. Ja sitten se, että osa tämmöisenä yksittäisenä tapauksena osa suomalaista rikoshistoriaa, niin puhumattakaan siitä, jos tämä nyt johtaisi siihen, että nämä seksuaali- ja väkivaltarikokset purettaisiin, tai nämä tuomiot, ja todettaisiin, että tässä on ollut oikeusmurha, niin se olisi valtava paukku, sanotaanko tässä suomalaisessa rikoshistoriassa. Mm. Ja se, mitä eilen saatiin käsimme, niin se on tosiaan nimenomaisesti se hakemus, mikä nyt on jätetty sinne korkeimmalle oikeudelle. Ja korkein oikeus eilen päätti, että kuten tähänkin saakka, niin pitkälti se koko aineisto, mikä liittyy näihin 10 vuoden takaisin tuomioihin, niin se pysyy edelleen salaisena. Eli varsinaiset tuomiot ovat edelleen salaisia. Kyllä, ne tuomiot perusteluinen on salaisia ja mediatoimittajat ei pääse käsiksi siihen, että mitkä oli konkreettisesti ne selitykset sille, että miksi heidät silloin aikoinaan tuomittiin. Mutta tosin tämä uusi hakemus nyt näiden tuomioiden purkamiseksi niin on osittain julkinen ja sieltähän se muun muassa paljastui eilen, että yksi näistä Auerin lapsista oli jo aikoinaan nuorena kertonut kaverilleen, että 4. luokalla. Kyllä, että tällaisia seksuaalirikoksia ei olisi tapahtunut ja että tämä on ollut sepitettyä tarina ja se on jo vie hyvin kauas. Ja muutenkin sitten se tietenkin avaa tätä prosessia, että millä tavalla tämä Auerin puolustus nyt tässä lähtee taistelemaan tätä asiaa eteenpäin. Ja todellakin se iso mielenkiintohan tässä on se, että kun silloin aikanaan on arvioitu näiden lasten kertomuksia sillä tavalla, kun on arvioitu, ja nyt sitten jos he ovatkin todenneet, että itse asiassa mitään ei tapahtunutkaan, niin miten näitä kahta eri kertomusta nyt sitten arvioidaan? Kumpaa pidetään luotettavampana ja kaikkinensa, niin onhan tämä niinku aivan huima juttu. On, ja vaikeahan se tietenkin. Sit joka tapauksessa tulee vaikea todistaa se kenenkään, että lapsia on tavallaan painostettu silloin jollain tavalla kertomaan näitä. Ja sitten vielä kun tiedetään, että yleensä se niinku ensimmäinen kertomus on luotettavampi kuin se, mikä annetaan myöhemmin. Toki tässä nyt ei tiedä, että mitä tässä on tapahtunut. Ja juuri kun ne tuomiotkin on salaisia, niin me ei tavallaan tiedetä, mitä kaikkea näyttöä siellä on ja mihin tämä kaikki tuomio on sitten silloin aikanaan perustunut. On vain se julkinen seloste. Niin kyllä. Se tiedetään tosiaan, että osaltaan näiden lasten kertomusten perusteella on kyllä tämä kaksikko tuomittu, mutta siellä on ollut muutakin sitten, muita todisteita, jotka on oikeuden mielestä olleet riittävät ja ne on näyttäneet sen, että näin on tapahtunut ja kun me ei tiedetä, mitä ne todisteet on, niin sitä on vähän vaikea tässä pyörittää. Tässä ei korkein oikeus vielä sitä kertonut, milloin sitten tämä ratkaisu sieltä korkeimmasta oikeudesta tulee, mutta menee siihen nyt varmasti tovi vielä, että kyllä kuukausista puhutaan. Kyllä, tämä harkinta edelleen jatkuu siitä, että miten tämän tuomiopurkuhakemuksen kanssa toimitaan. No, me seurataan sitä. Sitten niin tämä Ylivieskan maaliskuussa tapahtunut puukotus oli nyt tällä viikolla oikeudessa. Siinähän on siis tosi nuori 16-vuotias poika on syytettynä tapoon yrityksestä. Aika julma teko sekin. Onneksi uhri jäi henkiä siinä, siis oli puukotettu tätä, mutta niin joka tapauksessa näin nuoret ihmiset, niin mitä siitä tiedetään tästä? Kyllä, ja siinä mielessä järkyttävä juttu, että se tosiaan tapahtuu koulupäivän aikana koulussa. Ylivieskassa tämä 16-vuotias oli ottanut veitsen mukaansa ja siellä koulun tiloissa sitten ihan täysin yllättäen niin tällaista 15-vuotiasta poikaa, tuttua poikaa, niin puukotti selkään täysin yllättäen ja se tilanne vielä tallentui siinä valvontakameroille ja siitä on käynyt ilmi, että se oli aika tällainen tosiaan yllättävä
yllättävä teko, että tämä uhrikaan ei ihan siinä heti ymmärtänyt, että hänellä on veitsi selässä. Ja hän toki onneksi sai sitten nopeasti apua ja selvisi, mutta suuria kysymysmerkkejä siitä jäi ilmaan, että kun poliisi kuulusteli näitä osallisia, niin tämä puukotuksen tekijä kyllä myönsi sen teon, mutta ei sitten osannut kertoa sille oikeastaan minkäänlaista järkevää syytä, että hän puhui, että se oli jonkinlainen tällainen päähänpisto. Ja tämä uhri myös ihmetteli, että kun hänellä ei ollut minkäänlaista niin kuin käsitystä siitä, että miksi näin olisi tapahtunut. Mutta sitten toki poliisilla oli vähän teorioita siinä, kun tämä puukottaja oli netistä hakenut viikon ajan tietoa siitä, että minkälaisia henkirikoksia nuoret ihmiset on Suomessa tehneet ja minkälaisia rangaistuksia niistä voi saada. Ja oli poliisilla ainakin sellainen käsitys, että tämä olisi ollut vähän niin kuin suunniteltu sitten. Niin, tapoista ja murrista ja muusta hakenut väkivaltateosta näitä tietokonehakuja siellä. Ja viittaa tosiaan kyllä kuitenkin sitten vähän tuommoiseen suunnitelmallisuuteenkin, vaikka nyt tapoyritys oli tässä tämä nimike, mutta kun hän selitti, että hetken mielenjohteesta tai että päähänpisto, niin tämä on sillä tavalla aina kuulostaa varsin tutulta selitykseltä, kun tämmöinen teko tehdään, että päässä napsahti, päässä kilahti, milloin mitäkin. Että se tavallaan myös haetaan itselle sitä aika helposti sitä selitystä sitten tuosta, vaikka jollakin tavalla olisikin ollut aikeessa, että nythän toteuttaa jotain tekoa. Niin, mä en ihan niele tätäkään aina, että hetken mielijohteesta tai päähänpistosta, niin se ei ole ihan uskottava aina toi tarina. Mm. Niin, ja tässähän kuitenkin tietynlaista suunnitelmallisuudesta kertoo se, että jos kuitenkin niin kuin päiviä tai viikkoja ennen tätä tekoa hakee tietoa siitä puukotuksesta ja vielä juuri ennen sitä, tai siis tavallaan tämmöistä... Viimeiset haut oli tehty tuntia ennen, ja toki kyllähän se nyt kertoo, että jos kouluun menee veitsen kanssa, niin se nyt siinä kohti jo on mennyt vähän pieleen, että niin missään tilanteessa pitäisi ikinä toimia. Tämä meni mielentilatutkimukseen ja nyt sitten jatkuu mielentilatutkimuksen jälkeen. Kyllä, siellä selvitetään, että oliko poika syyntaken, eli ymmärsikö itse sen teon ja sen seuraukset. Toki kuulustelussa hän jo sanoi, että kyllähän sen kaikki ymmärtää, että jos veitsellä lyö, niin siitä henki saattaa lähteä. Että, ja mielenkiintoista kuulla sitten, mikä tämä lääketieteellisen tutkimuksen lopputulos on. En vertaa tätä nyt tuohon Raahen siihen Halloween-murhaan, mikä oli tuossa viime vuoden loppupuolella, mutta siinä oli myös nuori tekijä silloin ja tämmöinen copycat, eli oli katsonut näitä Halloween-leffoja ja sitten toteutti tämän erittäin raan teo siinä. Tässä oli sitten tämä tapaus, joka kans on kyllä raaka teko, vaikka nyt ei murhana tai murhayrityksenä mennykkään, niin kyllä tässä väistämättä tulee mieleen vähän se, että jokuhan tässä nyt on pielessä, että nämä nuoret kuitenkin syyllistyy, nuoret tekijät syyllistyy tämmöisiin äärimmäisen raakoihin tekoihin. Haetaan netistä, jos jonkinlaisia hakuja kopioidaan jotain, mahdollisesti jotain tässä Halloween jutussa, niin leffamurhaajaa ja mitä sitten tässä on ajateltukaan. Mm-hmm. Loppupeleissä niin. ne on kyllä nämä kysymyksiä herättää. Nämä molemmat sattunut tosiaan nyt siellä pohjoisessa sitten Ylivieska Raaha. Ei ole kovin kaukana toisista. Mm-hmm. Niin, tässä tämä Raaha-juttuhan on sillä tavalla esillä myös tällä viikolla. Siinä on tehty myös mielentilatutkimus, se on nyt valmistunut. Ja se on nyt sitten perjantaina jatkuu. Tämän jutun oikeudenkäynti saadaan sitten tietää, että mitä siellä mielentilatutkimuksessa on selvinnyt. Mutta sekin siis todellakin äärimmäisen raaka ja siinähän nyt sitten oli niinku murhaa tässä. Siinä nyt sitten todellakin kuolikin. Mutta joo, on huolestuttavaa tämä tavallaan nettikäyttäytyminen. Nettikäyttäytymiseen liittyy myös se, että nämä lasten seksuaaliset hyväksikäyttöjututhan usein tapahtuu verkossa. Siitä saatiin myös esimerkki taas, kun Pirkanmaan käräjäoikeus tuomitsi tällaisen alle 30 miehen yli 10 vuoden vankeuteen viime viikon lopulla. Yli 100 uhria. Ja tämäkin siis verkossa tapahtuu. Mm. Aika huolestuttavaa on se, että tietenkin niin kuin nämä nuoret lapsethan on myös siellä verkossa. Mutta nämä on myös äärimmäisen taitavia nämä tekijät, niin kuin tässäkin varmaan. Se on niin kuin sinne ihan loppuun saakka vietyä suunnitelmallisuutta ja sitten tietenkin nämä teot ihan omassa lajissaan. Ja tietenkin tämä on selkeä viesti myös niin tuomioistuimelta, tämä tuomio, että se on näin kova ja niin pitää ollakin. Mm. Niin ja tosissakin yli 100 uhria, niin siinä on ihan valtava määrä niitä. On, ja viestiä on ollut myös vanhempien suuntaan, että pitäisi olla aika hyvin perillä siitä, että mitä pienet lapset siellä verkossa puuhaa. Että tosiaan on taitavia nämä hyväksikäyttäjät ja sitten lapset ei välttämättä aina edes itse ymmärrä, että heitä on nyt käytetty hyväksi tai että he on rikoksen uhreja ja vaikka ymmärtäisivätkin, niin häpeä voi sitten estää kertomasta siitä aikuisille, että siinä on niin monta vaaran paikkaa tuolla. Kyllä, ja täytyy poliisille antaa tässä kiitos. Kyllähän poliisi on nämä tämän tyyppiset jutut niin todella hienosti selvitty. Näitähän on ollut useita ja pystytty kuitenkin kaivaa ja sarjoittamaan tämmöisen tekijän
lukuisat, jopa kymmenet, jopa sadat teot, niin onhan se hienoa tutkintatyötä myös poliisilta. Äärimmäisen raskasta, mutta hienosti tutkittu. Niin, raskasta saa tietenkin katsoa sitä materiaalia, mutta Snapchatissa tässäkin tapauksessa oli ilmeisesti näitä lapsia lähestytty. No, tästäkin aiheesta lisää MTV-uutisten verkkosivuille ja siellä on runsaasti muutakin rikosasia. Nyt uutisiin.